biologinen typensidonta, eli se, että palkokasvit pystyy kasvamaan ja tuottamaan täyden sadon ilman typpilannoitusta, niin vaatii sen, että sinne juure syntyy se nystyrä, eli bakteerin tekemä nystyrä. Ja tämä nystyrässä oleva bakteeri pystyy taas ilmakehän typpeä hyödyntämään ja siirtämään sen sille kasvavalle kasville. Tietyissä olosuhteissa on sitten kyseenalaista, onko meillä tarpeeksi tehokkaita bakteereja maaperässä. Ja useasti, jos me viljellään jotakin uutta palkokasvia, sellaista, jota ei ole aikaisemmin kyseisellä pellolla viljelty, niin saattaa olla, että niitä ei ole ollenkaan. Tämä saattaa olla tilanne esimerkiksi vuohenherneen, sinimailasen, lupiinien, keltamaitteen kanssa. Ja sitten siinä tapauksessa, että sitä kasvia on aikaisemmin viljelty tai siinä on niin kuin lähisukuisia kasveja, jotka niiden bakteerit pystyy nystyröimään myöskin meidän viljelykasvia, niin sitten sen peltomaan olosuhteet saattaa olla sellaiset, että se luontainen typpibakteeripopulaatio on hyvin vähäinen tai ne bakteerit on tehottomia. Et monesti raja-arvona on tuommoinen pH 5,7, että siinä tai sitä happamammassa maassa niin sillä bakteerisiirostuksella eli ympäyksellä saavutetaan niin selkeää sadonlisäystä. Kun taas jos meillä kyseistä kasvia on säännöllisesti viljelykierrossa ja pH on suuruusluokkaa 6 tai parempi, niin siinä tapauksessa ympäyksellä ei enää pystytä parantamaan sitä luontaista tilannetta. Ympäyksessä käytännössä bakteeri on tuommoisessa turvepreparaatissa, eli hienoksi jauhettua lisäaineistettua turvetta, ja siellä noin 10 potenssiin 9, eli noin miljardi bakteeria grammassa. Ja se ymppiaine sekoitetaan veteen, siitä tulee semmoinen ohut liemi tai lieju, ja tämä taas sekoitetaan kylvettävien siementen joukkoon. Tämä on prosessina samanlainen kuin kylvösiementen nestepeittaus. Ja jokainen siemen sitten täytyy tahriutua, jotta jokaisella kylvettävällä siemenellä on niitä bakteereita oikeassa paikkaa sen kehittyvän juuren saatavilla sitten kun se itää maassa. On olemassa myöskin valmiiksi ympättyjä siemeniä. Siinä siemenfirma pystyy vähän lisäaineistuksella ja tehokkaammalla työskentelyllä niin varmistamaan sen, että ne pysyy jopa muutamia kuukausia toimintakuntoisena siinä siemenen pinnalla. Nämä typpibakteerit on itiöttömiä, eli niiden säilyvyys siinä siemenen pinnalla on aika rajallinen. Ja sen takia suositus on, että ympäys tehdään samana päivänä tai ainakin viikon sisällä ennen kuin lähdetään kylvöille. Sillä tavalla se bakteeri on siinä hengissä ja iskukykyinen kylvöyhteydessä. En koe tätä mitenkään liian työläksi. Eli ihan pienellä betonimyllyllä tehden tämmöinen 10-15 tonnin erä esimerkiksi, niin olisi kyllä hyvinkin rankka projekti, mutta tässä seosrehuvaunussa se ei vie kohtuuttomasti aikaa ja ei ole fyysisesti rasittavaa. Haluan kyllä kannustaa yrittämään hernettä tai
härkäpapua, jotta saataisiin tuontivalkuaista korvattua kotimaisella.